Moro, mun nimi on Juha Kokkonen. Tällä videolla me otetaan ensituntumat tästä OnePlusin upouudesta Nord-älypuhelimesta. OnePlus julkaisi tänään uuden Nord-älypuhelimensa ja meillä on tässä tuoreeltaan testikappale käsissä. Ennen kuin lähdetään avaamaan tätä pakkausta ja tutkimaan laitetta tarkemmin, niin ainakin osa teistä saattaa miettiä, että mikä ihmeen Nord? OnePlus julkaisi niiden ensimmäisen puhelimen vuonna 2014 ja se tarjosi silloin huippuluokan suorituskykyä todella edulliseen hintaan. Vuosien varrella OnePlusin mallit on kehittynyt kokonaisvaltaisemmiksi, mutta samalla myös niiden hinta on noussut ja viimeisimmän sukupolven 8-mallisto maksaa jo 700 000 euroa. Alkuvuosina OnePlus käytti Flagship Killer-mainoslausetta, mutta nyt siitä itsestä on kasvanut premium-merkki. Nord on OnePlusin paluu keskihintaluokkaan, mutta lähestymistapa on hieman muuttunut, eikä enää ole tarkoituskaan tehdä lippulaivapuhelimen haastajaa, vaan enemminkin siirtää yrityksen DNA edullisempaan hintapisteeseen. Tältä pohjalta kehitettiin Nord OnePlus 8-mallien alapuolelle. OnePlusin mukaan Nord-nimi valitti yli 400 vaihtoehdon joukosta ja se viittaa pohjoiseen ilmansuuntaan tai syvällisemmin suuntaan, johon jokaisen sisäinen kompassi haluaa meitä johdattaa. Ehkä vähän turhan diippiä mummakuun, mutta ihan ok nimi kuitenkin. Katsotaan sitten, mitä täältä itse myyntipakkauksen sisältä löytyy. OnePlus on muuttanut tämän pakkauksen väriin tällaiseksi mustaksi ja täällä sisällä on sitten tällainen turkoosi korostusväri tämän Nordin teeman mukaisesti. Ensimmäisenä tässä tulee vastaan itse puhelin, laitetaan se vielä hetkeksi tuohon sivuun, niin perehdytään siihen sitten myöhemmin vähän tarkemmin. Ensimmäisenä tässä pakkauksessa tulee sitten vastaan tämmöinen musta muovinen välipohja ja sen alla on sitten tällainen pahvinen rasia. Katsotaan mitä sen sisään on pakattu, eli täällä on tällainen tervetulo kirje tai lappunen. Sitten täältä löytyy, muuten näyttää olevan tyhjä, täällä on tämmönen taipusa suojakuori. Ei ole ihan läpinäkyvä, tässä on tämmöstä mattapintaista kuvioa vähän. Ja sitten täällä on toinen pahvirasia vielä sisällä. Täällä on SIM-kortti tai korttikelkan avaustyökalu on tossa ja sitten täältä löytyy tämmösiä läpinäkyviä tarroja. Sitten pikaohjeet ja turvallisuusohjeita ja tämmöistä peruspaperitavaraa, mitä yleensäkin nyt aina puhelimien mukana pakkaa tulemaan. Sitten mennäänkin tämän itse puhelimen pariin. Eli otetaan suojamuovit pois ja pistetään virrat ekaa kertaa päälle. Käyttöönotossa ei enää tullut vastaan mitään ihmeellistä, ihan perussettiä OnePlusalle. Tää Nord tuntuu istuvan mukavasti käteen ja rakenne vaikuttaa aika jämäkältä. Kaikki puoli asiallisen tuntuinen puhelin siis, mutta ainakin mä huomaan heti, että tää runko on muovia eikä metallia. Mun mielestä tän hintaiselta puhelimelta voisi jo odottaa metallirunkoa, koska sellainen löytyy paljon halvemmistakin puhelimista. Tämä takakuori on valmistettu Gorilla Glass 5 lasista ja yleisesti ottaen tämän puhelimen muoto on ehkä vähän tylsä ja geneeristä. Värejä on kaksi, tämä Blue Marble sekä Grey on yksi. Kalliimpien OnePlus 8-mallien tapaan myös tässä Nordissa on AMOLED-näyttö, joka tukee tavallista korkeampaa 90 Hz päivitysnopeutta. Tämä 90 Hz ero huomaa kyllä sulavuutena 60 Hz verrattuna. Se korostaa käyttöliittymän nopeutta ja viiveettömyyttä, mikä ei ole mikään välttämätön ominaisuus tämän hintaluokan puhelimessa. Tässä on näytön yläkulmassa OnePlusin ensimmäinen kaksoisetukamera, joka tarjoaa laajakulman ohella myös ultralaajakulmakameran. Sisällä on Snapdragon 765G-järjestelmäpiiri, jossa on sisäänrakennettu 5G-modeemi, eli tämä puhelin tukee myös 5G-verkkoja.
Muisti ja hintaluokka huomioiden ihan mukavasti. Perusmallissa 8 gigaa rammia, 128 gigaa tallennustilaa ja kalliimmassa versiossa 12 ja 256. 4110 mAh akku latautuu pikalaturilla puolessa tunnissa 70%. Täällä takana on yhteensä 4 kameraa täällä vasemmassa ylänurkassa. On vähän jännä, että tämä takakamera ei sijaitse keskellä kuten OnePlus 8-malleissa, mutta kuulemma kyse on jostain valmistuskustannusasiasta. Pääkamera käyttää Sonyin 48 megapikselin sensoria ja on optisesti vakautettu. Ultralaajakulmakameran tarkkuus on 8 megapikseliä. Tämän nelikon täydentää erilliset makro- ja syvyystietokamerat. Kamera softa on tuttu OnePlus 8-malleista ja on helppokäyttöinen. Tämä kamera osaa myös useimmat muut kalliimmista malleista tutut kikat, kuten yökuvauksen ja manuaalikuvauksen. Softapuolella tässä on Oxygen OS 10.5 käyttöliittymä ja Android 10. OnePlusan mukaan se on tehnyt yli 300 optimointia, jotta tämä käyttökokemus vastaisi niiden kalliimpia malleja. Ensituntumien perusteella tämä käyttöliittymä on tosi sulavan ja nopean tuntunen. Päivityksiä luvataan 8 vuodeksi käyttöjärjestelmän ja 3 vuodeksi tietoturvan osalta. Valmistajan embargo kieltää valitettavasti testitulosta ja kameran kuvien julkaisu vielä tässä vaiheessa, joten palataan niihin viikon päästä meidän IoTechin sivuille julkaistavan testiartikkelin muodossa. Ja hinta, eli perusversio lähtee 399 ja lisämuistista pitää maksaa sitten 100 lisää. Etenkin lähtöhinta vaikuttaa siis erittäin kilpailukykyiseltä. Tässä oli meidän ensituntumat OnePlus Nordista. Toivottavasti tykkäsit videosta ja muista tilata kanava sekä pistää ilmoitukset päälle. Lisää tekniikkaa taas seuraavalla videolla. Se on moro!